Hei, on tosi tärkeää, että sinä ja minä me voitaisiin olla vapaita. On tosi tärkeää, että me voidaan julistaa sille ympäristölle, missä me ollaan, eletään, vapautta. Että se vapaus on meissä ja se vapaus jollain tavalla vaikuttaa siihen koko ympäristöön. Siihen meidän perheeseemme, meidän sukuumme, meidän ympäristömme, meidän työpaikalle ja meidän kaupunkiin ja meidän maahan. Ja tämä on mahdollista. Ja tästä puhuu Raamattu hyvin selkeästi. Aina siellä, missä julistettiin evankeliumia, ei julistettu vaan yksilölle, vaan koko sille ympäristölle. Siellä, missä Paavali kulki, hän puhuu kaupungille. Siellä, missä Pietari kulki, hän puhuu kansanryhmille. Ja se evankeliumi, se vapauttava sanoma muuttaa. Ja se vaikuttaa koko siihen ympäristöön. Ja se on todellista muutosta. Se ei ole jotain sellaista, vaan jota niin kuin me kuvitellaan tai joka on jotenkin semmoista älyllistä. Vaan se on ihmettä. Se on jotain semmoista, joka tapahtuu ja muuttaa. Ja se on nähtävissä. Yksi semmoinen tilanne mulla oli eilen, kun mä ajattelin, että meillä oli tämmöinen seurakunnan perhetapahtuma. Me oltiin monta tuntia yhdessä. Me aloitettiin yhdeltä ja mä lähdin joskus vähän ennen 10 ja siellä oli vielä paljon ihmisiä istumassa. Ja mä jossain vaiheessa niin kuin istuin käsiposkella ja mä niin kuin näin, kun ihmiset niin kuin jutteli keskenään. Siellä oli monenlaisia ryhmiä ja semmoinen niin kuin jotenkin onni ja rauha niin oli siinä ihmisten päällä. Oli ollut saunomista, oli ollut syömistä, oli ollut pelejä, oli ollut ylistämistä. Jotenkin mä ajattelin, että meidän on tässä hyvä olla. Ja siinä on jotain semmoisesta Jumalan rauhasta niin kuin asettunut sinne. Ja tiedätkö, että yhtä lailla kuin vapaus on tunnettavissa, se on elettävissä, se on koettavissa. Niin yhtä lailla on rauha sun sydämessä, elettävissä, tunnettavissa, koettavissa. Se on jotain todellista. Ja jos sulla ei ole rauhaa, jos ei sulla tämän maailman myrskyn keskellä, kaikissa niin kuin näissä hämmennyksissä ole rauhaa, niin sinä voit sen rauhan saada. Jumala haluaa antaa sulle rauhansa yhtä lailla kuin hän haluaa antaa sulle vapautuksensa. Muistatteko, missä kun viimeksi täällä tehtiin parannusta? Ja musta tuntui, että se oli sellainen vakava paikka ja jotenkin vähän myös hämmentävä paikka. Toi kaksi asiaa aikaan saa vapauden. Kaksi asiaa aikaan saa sen, että me saadaan Jumalan rauha. Kaksi asiaa aikaa saa myös sen, että se vihollinen, joka yrittää, että sä saa ollenkaan rauhaa. Ja se, joka yrittää, että sun rauhas menee. Ja se vihollinen, joka yrittää, että se sun vapautes ei olisi todellista, että sä olisit kuitenkin sidottu. Ja tää ristiriita sen kanssa, että jotenkin kuulee täällä evankeliumia, tajuaa jotenkin järjelläkin, että okei, tossa on, it makes sense, siinä on järkeä, siinä on jotain niin kuin ideaa, mutta miksi tää ei käytännössä mun elämässäni tapahdu? Mitä, vaikka mä mitään yritän, mä teen parannusta ja kaikkea, miksi tää käytännössä ei tapahdu tai ei tunnu tapahtuvan. Ainakin yksi asia on selvä. Raamattu on totta. Ja kun Raamattu sanoo jotain, niin kuin täällä on moneen kertaan sanottu, Raamatun sana ei tyhjänä pala. Ja se, mitä hän sanoo sulle Jumala pyhän henkensä kautta Raamatun sanassa, se totisesti tapahtuu, se totisesti niin kuin on myös käytännössä mahdollista. Ja tämä evankeliumi, tämä ei ole järjen juttua. Tämä ei ole vain jotain sellaista niin kuin tavallisia asioita, vaan evankeliumi on yliluonnollista. Ja kun tämä yliluonnollinen pyhän hengen todellisuus, tämä taivaan valtakunnan todellisuus tulee meidän elämäämme, niin se muuttaa meitä todellisesti, ei leikisti, ei kuvitteellisesti, vaan todellisesti. Mä tuun niihin kahteen asiaan, älkää luulko, että mä unohdan ne. Mutta semmoinen esimerkki vaan, että joku on sanonut joskus, en muista kuka missä, että jos olisi kaikki maailman vaikeudet tässä, siis ihan kaikki mahdolliset vaikeudet, niin pantas
rullaa ja heitettäisiin taivaaseen. Siellä olisi joku taivaallinen lintu lentämässä siellä. Se sun pallos osuisi siihen, niin se ei niin kuin huomaakaan, että mikä se on. Jumala on niin paljon suurempi kuin kaikki sun vaikeudet, kaikki sun sidoksesi, kaikki sun rauhattomuutesi. Hän voi aivan varmasti auttaa. Ja kaksi asiaa siinä on oleellista. Me viimeksi käytiin läpi sitä, kuinka Jumala Pyhän Henkensä kautta valaisee meidän elämämme ja näyttää, jos siinä on jotain sellaista, niin kuin monesti on ja yleensä aina on, jotain poispantavaa, semmoista, että me ollaan valittu synti. Ja Kun me puhutaan näistä niin kuin vapaudesta ja rauhasta, niin yksi asia, mikä on aivan selvää, jos me valitaan synti, jos me valitaan tottelemattomuus ja niin edelleen, niin se on ihan sama kuin sanois Jumalan vastustajille paholaisille, että tervetuloa. Jos sä valitset sen, että sä et tuu valkeuteen, jos Pyhä Henki voimallaan ei saa kutsua sua, jos sä jäät sinne pimeyden varaan tai valheen varaan tai tällaiseen, ja jos et Jumala ei saa Pyhän Henkensä kautta sua puhdistaa ja uudistaa, sekin on kaikki tietenkin hänen työtänsä. Niin se on aivan sama kuin sä sanoisit, että joo, tervetuloa kaikki paha voima tänne. Mutta kun sinä menet Herran eteen syntisenä ja kun sinä menet Herran eteen sellaisena kuin sinä olet ja hän saa näyttää sulle ja hän saa aikaan saada sen, että sulle tulee parannuksen mieli. Se parannuksen tekeminen on Jumalan tekoa jo. Ja se, hän vaikuttaa sen ihan alusta lähtien niin, että sulla tulee se mieli. Ja ajattele, kun sä voi tulla ja sanoa, tässä olen. Puhdista minut. Pyhitä minut. Tee minusta puhdas sinun ansiosi tähden, sinun tekosi tähden. Kaiken sen myötä, mitä sinä olet tehnyt. Niin avot. Hän tekee sen. Ja silloin niin kun tämä vapauden riistäjä, ja tämä rauhan riistäjä tulee sua kohti. Minne tulla? Ei ole sijaa. Mutta nyt tullaan siihen, tämä on se ensimmäinen asia. Se toinen asia, joka on tärkeä ja joka liittyy sinuun, vapauteen, rauhaan, Tampereeseen, on se, että paholainen ei jätä asiaa sikseen. Vaikka ajattelisit, että okei, nyt hän ei tee enää mitään, kun sä oot kerta vapaa ja synnit on anteeksi annettu ja sä saat olla vapaa. Niin mitäs hän sitten tekee? Hän on aktiivinen, paha on aktiivinen tässä elämässä. Ja se aktiivisuus merkitsee sitä, että hyvän pitää olla aktiivinen myös. Jos sun elämässä on vain totena pitämistä ja sitä, niin se on tietysti hyvä. Ja on hyvä, että sun synnit on anteeksi annettu. Ja on hyvä, että sä saat olla pelastettu. Ja se on ihana asia. Mutta tää on jotain sellaista, se pelastettuna oleminen, joka on aktiivista. Sillä paholainen yrittää tunkeutua sun elämääsi yhä uudestaan eri teitä. Ja koko se ympäristö, missä sinä olet kristittynä, se yrittää viedä pois sun rauhasi ja se yrittää viedä pois sun vapautesi. Mä en tänään käy niitä kaikkia raamatun kohtia, mitä mulla on mielessä, mutta mä otan vaikka yhden, joka kertoo sulle. Tämä on Galattalaiskirjeen 4. luvun jae 29. Ja tässä se niin kuin tavallaan tulee esille se, mitä mä haluan sanoa. Galattalaiskirjeen 4:29. Mutta niin kuin lihan mukaan syntynyt, silloin vainosi hengen mukaan syntynyttä, niin nytkin.
Siis tämä puhuu niinku tavallaan historiasta ja nykypäivästä yhtä aikaa. Silloin kun sä olet hengestä syntynyt, kun Pyhä Henki on saanut vaikuttaa sussa parannuksen tekemistä, uutta elämää, uutta toivoa ja sitä, että sä saat puhdistautua hänen veressään, niin sä saat olla siinä vapautuksen paikalla. Mutta siitä on aivan automaattisesti seurauksena se, että mutta niin kuin lihan mukaan syntynyt, uudessa käännöksessä sanotaan luonnon järjestyksen mukaan syntynyt. Ehkä tämä on parempi tämä lihan mukaan. Sillä lihan mukaan syntynyt, silloin vainosi hengen mukaan syntynyt, ja niin on nytkin. Eli siis paholainen vainoaa sinua. Hän vainoaa sitä, joka on saanut vihja vapaudesta. Hän vainoaa sitä, joka on saanut yhteyden siihen voimaan, siihen yliluonnolliseen voimaan, joka vapauttaa. Hän vainoaa sinua koko ajan. Sinä olet taistelutilanteessa koko elämäsi ajan. Siksi me tarvitsemme esimerkiksi ylistystä. Ylistys, niin kuin Marjukka sanoi, että ei ole laulua, vaan mä sanoisin näin, että ylistys on asenne. Se on asenne siihen, että hei, mä en Jumala pärjää ilman sinua. Mä en pärjää tässä taistelussa, mutta kiitos hyvä Jumala, että sinä olet sotajoukkojen Jumala. Sinä olet se, joka taistelet meidän kansamme ja meidän puolestamme ja vihollisen on väistyttävä. Kun minä olen tässä armoliitossa, tässä rauhan yhteydessä, tässä vapauden liitossa, jonka mulle on kalliisti lunastettu. Mä olen vapaa ja silloin ne hyökkäykset, jotka nyt tulee, niin minä saan niitä vastustaa uskossa. Ja kun sinä vastustat ja me vastustetaan ja tietenkin me ruvetaan yhdessä vastustamaan aktiivisesti, niin tietenkin mitä tapahtuu tässä kaupungissa? Se ensinnäkin se vastustus ilmenee, se näyttää itsensä. Musta oli aika jännä juttu, että meillä on ilmoitus aamulehdissä, jossa sanotaan, että vapaa ihminen, vapaa Tampere. Etusivulla on isolla, että uskon otus pois Tampereen kouluista. Samaan aikaan, kun sinä julistat ja saat ja Jumala antaa sulle vapautensa, vapauden synnistä, saastaisusta, saatanan hyökkäyksistä. Ja kun hän antaa sulle rauhan, että sulla on yhteys Jumalan kanssa, hänen rauhansa, joka on kaikkea ymmärtää ylimmäisesti, saman aikaan sä olet tässä taistelussa. Mutta nyt mä haluan tänään sanoa sulle lohdutuksen sanan. Älä pelkää sitä taistelua. Älä ajattele, että mitenköhän tässä käy. Minä sanon sinulle, minä puhun nyt sinun sydämellisi, sinun niin kuin englantissa sanoisin, sisimpääsi, innermost, sinne, että älä pelkää. Jumala, sotajoukkojen johtaja, taistelija. Hän taistelee, ja eikä vain sinun puolesta, sinun perheesi puolesta, sinun läheistesi puolesta, mutta myös vaikuttaen sinun kaupunkiisi niin, että sinun kaupungissasi, sinun maassasi, siinä yhteisössä, missä sinä olet, tulee ilmeiseksi tämä taistelu ja se vapautus, mikä siellä on luvassa. Sama luku jae 8. Mutta silloin, kun ette tunteneet Jumalaa, te palvelitte jumalia, jotka luonnostaan eivät jumalia ole. Nyt sitä vastoin, kun olette tulleet tuntemaan Jumalan, ja mikä enemmän on, kun Jumala tuntee teidät. Kuinka te jälleen käännytte noitten heikkojen, köyhien, alkeisvoimien puoleen, joiden orjiksi taas uudestaan tahdotte tulla. Näin Paavali haastoi Galatian seurakuntaa. Ei katsota niihin vaikeuksiin, ei pelästytä niistä, että nämä maailman alkeisvoimat, nämä, jotka sanoo olevansa jumalia, mutta eivät ole jumalia, yrittävät saada meidät valtaansa. Ne eivät saa, koska Jumala on luvannut, että hän pitää omistaan huolen.
Jae 3. Samoin mekin, kun olimme alaikäisiä, olimme orjuutetut maailman alkeisvoimien alle. Se on orjuutta, mutta Jumalan poika tekee meidät vapaaksi. Ja kun Jumalan poika tekee meidät vapaaksi, me ollaan todellisesti vapaa. Ja tämä vapaus on todellisempaa kuin nämä maailman siteet. Ja kun me säteillään, me saadaan, niin kuin, tiedättekö, että se kloori, kirkkaus, kunnia, se tarkoittaa sitä, että sä saat todeta sen suullasi. Sä saat ilmaista sen, vaikka kielellä puhuen, profeetoiden, julistaen. Sä saat ilmaista sen, kun sä saat julistaa sen kloorin. Sinne pimeyteen, missä sä olet, tai niin siihen ympäristöön, missä sä olet. Jos sinne tulee valo, niin mitä se Jeesuksen nimessä se ei voi olla pimeydessä. Se ei kerta kaikkiaan voi, se ei ole mahdollista. Siellä, missä sinä saat olla yhteydessä valkeuteen, siellä, missä sinä saat ylistää Jumalaa, olla hänestä riippuvainen, siellä sun valkeutesi loistaa sinne. Ja Jumalan suunnitelma on tämä, jae 22, luku 3. Mutta Raamattu on sulkenut kaikki synnin alle, että se, mikä luvattu oli, annettaisiin uskosta Jeesukseen, Kristukseen, niille, jotka uskovat. Meidän uskomme voittaa maailman. Meidän uskomme voittaa myös niin, että kaupungissa alkaa tapahtua. Meillä on paljon esimerkkejä kaupungista ympäri maailmaa, jossa tämmöinen transformaatio, muutos on alkanut, kun kristityt on rukoillut tai palvelleet tai alkaneet rukoilla kaupungissa puolesta. Se on vaikuttanut koko siihen hengelliseen ilmapiiriin. Toki se aiheuttaa taistelua ja kaikenlaisia vaikeuksia, mutta joka tapauksessa me tiedetään, että Jumala on voittanut ja hän on se, joka soti meidän puolestamme. Hesekiel 36:24. Minä otan teidät pois pakana kansoista ja kokoan teidät kaikista maista ja tuon teidät omaan maahanne. Minä vihmon teidän päällenne puhdasta vettä niin, että te puhdistutte kaikesta saastaisuuksistanne ja kaikista kivijumalistanne. Minä teidät puhdistan. Minä annan teille uuden sydämen, uuden hengen minä annan teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Henkeni minä annan teidän sisimpäänne ja vaikutan sen, että te vaellette minun käskyjeni mukaan ja noudatette minun oikeuksianne ja te pidätte ne. Tämä muutos alkaa meistä, mutta se ei jää meihin. Se muutos näkyy. Sen muutos näkyy siinä, että Jumala yliluonnollisella tavalla pitää susta huolen. Jumala yliluonnollisella tavalla antaa sen sun kloorikirkkautesi näkyä. Ja Jumala yliluonnollisella tavalla myös parantaa sut, uudistaa sut, eheyttää sut, tekee eläväksi, tekee toivoa täyteen. Viimeinen jae, jonka luen. En tee minä teidän tähtenne. Sen sanon Israelin heimolle, näin sanoo Herra, Herra. Tämä on 22 jae siinä samassa luvussa 36. En tee minä teidän tähtenne, Israelin heimo, sitä, minkä teen, vaan oman pyhän nimeni tähden, jonka te olette häväisseet pakanakaisan seessä, minne tulitte. Jumala ei tee tätä muutosta sen tähden, mitä me ollaan, vaan itsensä tähden, koska itseään hän ei kieltää saata. Hän on rakkaus, hän on elämä, hän on toivo ja tänään hän kutsuu sua tähän yhteyteen. Noustaan kaikki ylös, mä pyydän ylistysryhmää tähän. Ajattele, hei, tämä vapaus, joka näyttää jotenkin semmoiselta kaukaiselta ja mahdottomalta. Jeesuksen nimessä tämä vapaus on mahdollista tänään. Tämä vapaus on mahdollista sulle tässä ja nyt. Ja mä kehotan sua, joka et tunne Jeesusta tai joka tajuat, että tämä paha on saanut niin kuin höynäyttää sua. Sä oot toivottomassa, sä oot jotenkin semmoisessa mukatilassa, mukaan uskovaisen tilassa, mutta se todellinen valo ja kirkkaus ja elämä ei pääse sussa loistamaan. Ja sää, jolta puuttuu se niin kuin se rauha, jonka Jumalan lapsille kuuluu. Se rauha, joka on Jumalan lapsen oikeus.
oikeus, sillä siitä on myös kysymys. Jos paholainen sun päälle syökkää, niin sulla sanoo, että mulla on oikeus. Jumala on luvannut. Ja just sulta tämä oikeus puuttuu. Sinä, joka haluat tulla uskoon, sinä, joka haluat palata takaisin, sinä, joka haluat uudistua uskossasi, niin samalla kun Marjukka alkaa jo soittaa, niin lähde tulemaan. Tuu tänne. Mä rukoilen lyhyesti sun puolesta ja sun elämäsi muuttuu. Ja mä tiedän sen, Jumalan sana sanoo niin. Ja Jumalan sana lupaa sen, että hän tekee sen, mikä ihmiselle on mahdotonta. Minä annan teille uuden sydämen. Uuden hengen minä panen teidän sisimpäänne. Minä poistan teidän ruumiistanne kivisydämen ja annan teille lihasydämen. Tänään ei se tapahtu. Lähde nyt liikkeelle. Ihan hetkeksi tule ja sano Jumalalle, koska tämä on siinä mielessä yhteistyötä, että Jumala kutsuu sua nyt. Ja se, mitä me saadaan tehdä, on vastata siihen kutsuun. Nyt mä rohkaisen sua. Tuu tähän eteen. Lähde nyt liikkeelle. Lyhyesti rukoillaan sun puolesta, sä saat ottaa vastaan vapauden. Sä saat antaa elämäsi hänelle, joka pitää susta huolen, joka taistelee sun puolestasi ja vie sut voittoon. Lähde liikkeelle, tule!